Kohtaus 1. Esittely. Tässä on kaikki tyypit, jotka on tässä esityksessä. Ja minä huomautan nyt, että uudet evokit asuvat puussa ja kaikilla on uudet valomiekat. Kohtaus 2. Tulimme haastamaan teidät Kaikkien aikojen taisteluun, jota ette voi voittaa. No siinä te taidatte olla aika väärässä. Fiu fit! Apua! Kohtaus 3. Vaikka kaikki muut puolalaiset makaavat jo haudassaan ja Peino on haavoittunut vakavasti ja on sairaalassa, niin minä olen kumminkin voittamaton ja aion voittaa teidät jedit mahtavalla taktiikalla.